Tervetuloa videolle. Tänään käymme läpi Euroopan 5 parasta matkakohdetta jouluna ja tammikuussa. Haluatko kokea lumisen talven, joulumarkkinoiden tunnelman vai kenties aurinkoisen talviloman? Jatka katsomista, niin näet parhaat vaihtoehdot sekä pohjoiseen että etelään. Ensimmäinen kohteemme on Praha, Tsekki. Tämä kaupunki näyttää kuin suoraan joulukortista. Vanhan kaupungin aukio täyttyy joulumarkkinoista, joissa voi nauttia perinteisestä glögistä, syödä piparkakkuja ja ihailla upeaa barokkia. Praha tarjoaa romanttisen ja satumaisen joulutunnelman, ja sen kapeat kujat ja kauniit sillat tekevät kaupungista täydellisen talvikohteen kaikille matkailijoille. Seuraavana on Wien, Itävalta, Euroopan tunnetuimpia joulukaupunkeja. Wienissä joulutunnelma alkaa jo marraskuun lopussa. Kaupungissa on lukuisia markkinoita, joissa voi maistella paikallisia herkkuja, suklaata ja glühweiniä. Klassinen musiikki ja joulukonsertit tekevät Wienistä erityisen taianomaisen talvikohteen. Jos rakastat kauniita joulukoristeita, kulttuuria ja perinteistä tunnelmaa, Wien on ehdoton valinta. Kolmantena kohteena on Rovaniemi, Suomi, joulupukin virallinen kotikaupunki. Rovaniemi tarjoaa ainutlaatuisen talvikokemuksen lapsille ja aikuisille. Voit nähdä revontulia, lähteä haskisafarille tai moottorikelkkaretkelle ja vierailla joulupukin kylässä. Tämä on täydellinen kohde, jos haluat kokea oikean Lapin joulutunnelman lumisine maisemineen. Neljäs kohteemme on Barcelona, Espanja. Tämä on loistava vaihtoehto niille, jotka haluavat aurinkoa ja lämpimämpää säätä talvella. Joulukuussa kaupungissa on rauhallisempaa kuin kesällä, mutta nähtävyydet, kuten Sagrada Familia ja P.A. Seguel, ovat avoinna ja upeita katsottavia. Barcelona tarjoaa täydellisen yhdistelmän kulttuuria, aurinkoa ja joulun tunnelmaa ilman suuria turistimassoja. Viidentenä kohteena on Budapest, Unkari. Budapest on tunnettu kylpylöistään, kauniista yövalaistuksesta ja edullisesta hintatasosta. Talvella kaupungin jouluvalot luovat tunnelmallisen ilmapiirin, ja perinteiset markkinat tarjoavat paikallisia herkkuja. Budapest on loistava kohde rentoutumiseen ja kaupungin kauneuden ihailuun keskellä talvea. Siinä olivat top 5 Euroopan matkakohdetta joululle ja tammikuulle. Mikä näistä olisi sinun unelmalomasi? Kommentoi alle ja tilaa kanava, jos haluat lisää matkainspiraatiota ja vinkkejä talviseen Eurooppaan.